Mielenkiintoista nähdä, miten Ilves saa koottua rivinsä nyt, kun pääsee tänne Ratinaan pelaamaan kotiyleisön eteen, ja miten Lahti, todella kova vierasjoukkue, pystyy sitten pistämään kampoihin näiden kahden hieman alakuloisen seuran kohtaamisessa. Ilves pistää peli käyntiin, Rasmus Leislahti saa pallon omalle alueelleen, avaa tämän jälkeen pitkällä. Pyry Lampinen voittaa ensimmäisen pääpallon, Veteli jatkaa pystyyn. Hieman riskisyöttö Lahdelle, tulee kuitenkin perille, Lahdelta myöskin huono tiputus siihen, tämän jälkeen pallo Reguerolle. Hänen avauksensa suoraan Siiralle. Veteli pääsee jo vetoetäisyyden, pistää Nimelylle pystyyn, joka on kuitenkin paitsiossa Ilvekseltä. Hyvä nopea hyökkäys tähän ottelun alkuun. Laitaan Ollilalle. Tabi Manga saa nyt rauhassa nostaa yli puolen kentän. Syöttö suoraan Jeffrey jalkoihin, saa kuitenkin pallon itselleen uudestaan, jakaa laitaan Ollilalle, Ollila vastaa Lampinen, Ollila lähtee kaventamaan keskustaan, Arifi, keskitys tulee linjan taakse, siellä on Nimeli, ja siinä Kari Arkivuoli liukuu tilanteeseen, ja liukuu myöskin Sylvanus Nimely jaloille, ja tästä seurauksena kotijoukkue Ilvekselle rangaistuspotku. Siinä alkuun näytti, että Nimelyn käsi käy tuolla Arkivuon kasvoilla, josta Arkivuo protestoikin tuossa Hyytiälle. Ja tällä hetkellä iso pelaajajoukko siellä Joni Hyytiän kimpussa, tai ei kimpussa, mutta ympärillä. Ja samalla ottelun ensimmäinen varoitus, se tulee Kari Arkivuolle. Ollila valmistautuu rauhassa tilanteeseen, ottaa oman hetkensä, lähtee vauhtiin. Vetää vasemmalle ja se menee maaliin. Ilves siirtyy 1-0 johtoon ottelussa. 18 peliminuutti. Reguero täysin voimaton Tuomas Ollilan maalin edessä. Helpottava maali kotijoukkueelle. Maaleja liikaa ole syntynyt viime ottelussa ja nyt ketsuppipullo. Ainakin kotijoukkueen puolesta toivotaan, että aukeaa. Laitaa Arkivuolle. Arkivuo. Ervas. Kolmen Ilves pelaa keskellä. Menettää jälleen pallon. Arifi. Laidassa Oteng. Nyt on tilaa nostaa. Oteng lähtee hakemaan takanurkkaa siitä, mutta Reguero on hyvin mukana. Ja hieman näytti jopa siltä, että saiko näppejä väliin. Tämä Tuomas Ollila keskittää vasurilla matalana, Looloa tulee sinne hyvin, mutta myöskin Mikko Viitikko hyvin tilanteessa mukana. Kubronen syöttö suoraan Arifille ja Arifi palauttaa sitten palloa Lahdelle, kunnes se kimpuaa Tuure Siiralle. Puolenvaihto Vigorik Belle, häneltä keskitys epäonnistuu täysin. Cegiri, Jeffrey menettää pallon, Vigorik Belle uusi mahdollisuus, nyt tulee korkeampana. Siellä kaksi Ilveksenkin pelaajaa, pallo ajautuu Nimelylle, joka pääsee vetämään, mutta hiuksen hienosti ohi maalin. Siinä Ilveksellä loistava tontti pistää peli 2-0. Mutta kuten monasti tällä kaudella, Ilveksen pelaajilla jalat jäätyvät loistavissa maalipaikoissa. Jälleen B, Tabi Manga, kova kosketus. Tämän jälkeen hyvä puolenvaihto Tuomas Ollilalle. Ollila lähtee kaventamaan keskustaan, tämän jälkeen puolenvaihto Nimelylle, joka paitsiossa. Ja tällä kertaa Nimelyn ratkaisu on ihan laadukas. FC Lahdelta 5 pelaajaa ulkona boksista. Arkivuo keskittää kohti takatolppaa, sinne tulee hyvin Pyry Lampinen, mutta ei aivan ehdi palloon. Hervas tiputtaa Arkivuolle, Arkivuolta huono syöttö, Arifi pääsee väliin, Oteng saa jatkettua Vetelille, vasuri vapaaksi ja veto, mutta suoraan päin Regueroa. Tatu Miettunen, Tabi Manga, Vigorik B, keskikenttä, kolmikko, Doni Arifi, Joona Veteli, Tuure Siira. Ja sitten hyökkäys kolmikkona Erik Oteng, Patrik Luoloa sekä Sylvanus Nimeli. Todennäköisesti Lahti muuttaa myöskin hieman miehitystään. Sieltä tulee kulma. Se tulee Timi Lahdelle ja Lahti pääsee nikkaamaan, mutta vajaa puoli metriä ohi maalin menee tuo pusku.
Saksan Loaloa tuolla maaliedustalla, Muglatilla kauempaa. Petelin kulma ilmassa tulee matalana, siihen pääsee Jeffrey väliin kakkospalloon. Ehtiikö Arifi? Ehtii, pelaa sen takaisin Petelille, joka toimittaa nopeasti sen maalille. Siellä kuitenkin Kanchi päineen välissä, kakkospallo jälleen Veteli. Uusi keskitys kohti Loaloa, mutta anteeksi, taitaa olla Tavi Manga, ei saa siitä maalia kohti puskettua ja pallo lopulta FC Lahden pelaajan kautta päädystä yli, joka on ollut nyt viimeiset minuutit täysin pimennossa. Klinga pystyy kohti Jeffreyä, joka ajoittaa juoksunsa hyvin, mutta Manga, akrobaattinen katko tuohon väliin. Entisenä topparina täytyy nostaa hattua tuon näköisistä katkoista. Cegiri pyörähtää, pelaa keskelle, Kanchi, saako jalkaa vapaaksi, ei saa, kakkospalloon pääsee lahtelaiset, mutta Tatu Miettunen pelastaa maaliviivalta. Siinä FC Lahden paras tilanne tässä ottelussa ja samalla siellä Ilveksen pelaaja on sattunut. Ilves saa myöskin vaihtoluvan, harhauttaa Hertzin, joutuu vielä harauttamaan toiseen kertaan, mutta Hertzi sinnikkäästi taistelee, voittaa pallon Lahdelle, Lahti lähtee vastahyökkäykseen. Hyvä levitys sinä Lahden onneksi. Jäntti liukastuu. Cegiri haastaa vasurille, pelaa maalin eteen. Manga katkaisee kakkospalloon. Siira ja siitä rauhallisimmille vesille Lunalle. Ja häneltä puolen vaihto kohti Plankkoa. Se tulee Lahden yli. Plankko pääseekö ratkaisemaan chippaa, mutta ai. Se jää liian heppoiseksi. Reguero saa rauhassa katsoa, mihin pallo menee. Tällä hetkellä suhteellisen ponnettomia ovat nuo Lahden yritykset. Leislahti, hyvä alakierteinen pallo puolen kenttään. Se menee kuitenkin suoraan Penninkankaan päähän. Seuraava pääpallo Tapi Mangalle ja sitten Viitikko kenkäisee pitkänä. Rautiolla katkaisee tuon. Kuka kakkospallo on? Edelleen Ylihietanen. Miettunen, nyt tulee huono katko ja jatko ja siihen pääsee Jeffrey väliin. Lahden pelaajat vaativat tilanteesta pilkkua. Ja Joni Hyytiä näyttää, että maalipotkulla jatketaan. Ilveksen oma jäävuori saapuu tilanteeseen ja katkaisee. Cegiri keskustaa Hervakselle. Hervas takaisin Cegirille. Laidassa olisi Penninkangas, sinne myöskin pelataan. Penninkangas nostaa Lahden viimeisiä tilanteita, mutta Rautiola katkaisee tämän. Paine kuitenkin säilyy siellä Ilveksen päässä. Klinga ei saa pelattua omille. Kakkospallo hoitaa Luna pitkälle. Lisäaika tulossa juuri päätökseen. Reguero avaa vielä pitkällä. Siellä on Kanchi. Saa jatkettua eteenpäin, mutta ihan ei Penninkankaan nopeu riitä tilanteessa. Ja tämä tarkoittanee sitä, että Ilves katkaisee tappioputkensa. Ja näin Joni Hyytiä viheltää pelin päätökseen. Ilves ottaa kotiylöisen riemuksi 1-0 voiton. Tuolla Tuomas Ollilan ensimmäisen jakson rankkarimaalilla katkaisee tappioputkensa. Ja samalla Toni Kalliolle ensimmäinen voitto päävalmentajana Veikkausliigassa. Onnittelut miehelle siitä.